Joo, tämmönen viimeinen päivä. 10.12. viimeinen meittuupäivä. Lunta on aika paljon. Elä mene sinne, Lili. Tänne päin. Elä. Voi tuolta. Sinä et enää pääs. Mennään noita uria takaisin. Kyllä meidän lenkkeet oli varmaan tässä, kuule. Tuosta päästä. No niin, sinne päin. Takaisin autolle. Ai. Koronan jälkeinen yskä aika kova. Tai köhä ei tuo yskä ole. Vähän liikkuu, niin rupeaa yskittää. Minä työnnän. Eläpäpä. Ei. Liliatkin. Vai sinua. Vai sinua. No nyt on into. Nyt on into tytä. No kyti. No etkö menny? Etkö menny? Oisit vaan menny. Ansin koiraks. Niin. Oisit päässyt Ansin koiraks. Oisit menny. Älä mene sinne, Lili. Ei.
Vähän on lunta, on. Eikö ollu? No niin. Aha, sä olitkin siellä päin. Mä luulen, että sä olet tuolla päin. Niin, niin. Joo, me käytiin. Joo. No niin. Eli se oli kohtila, mutta niitä kiekkohaavan pohjia, mitä siellä. Joo, ei ollut. No. Joo. Me käyttiin tuolla kävelemässä. Mä luulin, että tässä oli suksen jäljet, niin... Mä tulin sieltä äsken. Ai jaa. Niin joo. Sulla tulee autosta niin höyheni. Niin. Pakoputkasta. Joo, se on kunnon kanakana lintumiehen auto tommonen. Koirat kävi ihmettelemässä. No, hyvä on hiihtäjä hiihellä. On kyllä. Mukaa, hito mukaa. On, eihän tää huono. Hito mukaa. No. Sillä paita kasvaa. No ihan varma. Kyllä lähdetään Sonkajärvelle pizzalle, niinkö sä sanot? Sonkajärvelle pizza. Missä siellä pizza? Siellähän on se italialainen pizzeri. Sehän on lähtenyt se reikkiä sitä nakkiä, kun rutaattorat on sanonut, että mä en sinne mistä tullut. Niinkö? Ai jaa. Ei oo enää. Ei linu lintua niinkö? Ei. Tikka, no on se lintu sekin. Joo. Antaahan sikiä. On niitä ensi vuonna. Korsi mennä suorana vielä tässä. No sit menee vähän huonoksi. Nyt menee vähän huonoksi. Nyt se oli karkanikin tänne, että vähempi on kyllä lintuja. Niin kuin me opittiin ja totuttiin, että niitä on niin paljon. Ne oli ne hyvät vuodet. Eihän niitä koko aikaa voi niitä hyviä vuosia olla. Rupes huolestuttavalta näyttämään, kun niitä poikuita oli niin helvetin. Niin. 2 vuotta on ollut poikuita vähän. Viime vuonna ei ollut teillä poikuita silloin, kun ajeltiin. Eikä tänä vuonna. Mm. En yhtään poikuetta ole tiellä nähnyt. No kyllähän se niinku huono merkki on. Ja mitenkään, kato, on sotkenut nuo, voihan ne olla nuo hakkutkin. Siellä on pesimet voinut mennä perseelle.
Niin. Ja ne on varmaan yksi iso syy tähän hommaan, koska sitä on ollut niin paljon. Minä muistan itsekin silloin, kun edellisen kerran tavallaan paljon hakkasivat täältä, niin varmaan otti se kanta saman tien. Niin, kyllä. Et se, ei siellä ole kuin vanhoja lintuja. Niin se. No kaksi jäi tonne. Niin. Miten? Se on hyvä. Onko se ukko ja akka lintu? No, mä en nyt ihan varma ole siitä, mikä se toinen oli. Onkohan terkis semmonen niinku kana, että se ei tarvitse edes kukkoa? Jos sitä silittää otasta, niin se tekee munia. En tiedä. Joo, nyt tiedän. Kana on kuulemma semmonen. Ei se tarvitse kukkoa. Mutta tuliko niistä Näin niin. Pelikin sä mennä tästä sujaa? En mä tiiä. Mä oon ihan ulalla. Mä en nyt oikein tiiä mihin mä menis. Mä en pitsän saa, niin sit pitäis mennä sukevalle asti. Niin. Pitäisikö sukevalle asti? Jätetään sinun auto johonkin parkkiin ja käydään sukevalla pitsin. No lähetäpäs. Noniin.